Hän tiedä, että tuleva nopeasti. No, mutta ei se varmaan niin ole koulua. Jaha, voitko sinäkin turruttamaan sun päässä, että unohtuu hetkeksi, miten kaahea paikka tämä muolima loppujen lopuksi on? Oli ystävä, joo. Hän on vakkaalla ystävä. No niin. Vakkaalla tehtaalle kaikki. Tai ehkä ei kaikki jahtanut. Joo, se on itse töihin kaikki. Eihän ihan peräisolkkoinen itsestä. Elppaan kanssa ollaan menty joskus tuolla kävelty yhdessä. Kävelin silloin Elppaan kanssa, kun Elppaan ja jakso. Elppaan ei ollut silloin jäljellä ei ollut jalas vielä silloin. Ketä on kyllä? Tulee.